niin, täällä on Niklas Heikkilä osa 2. Voidaan yhdistää sitten aamupäivä ja iltapäivä. Miten meni? No paremmin kuin aamupäivällä. Nyt on parille ekalle rastille heittänyt mitä isompia koukkuja vaan. Alusta asti lähti suunnistus ihan hyvin niin kuin sujuu koko matkan suunnistus, että fyysisellä puolella oli vähän voisi sanoa, että helle ja odottelupaino, että ei ollut ehkä herkin reisi, mutta ei se aina keskimatkalla sitä tarvi olla. Sieltä on muutama vielä tulossa, mitä ajattelet, mihin tää riittää? No siitä en tiedä yhtään, että nyt on ollut alkukaudella vähän vaikeuksia, että toivottavasti parempaan kuin yhdessäkään kisassa tänä vuonna, että jos viiden joukkoa riittäisi, niin olisin tosi tyytyväinen ja suuntaan koko ajan ylöspäin. Hyvä. Mä otetaan loppuun vielä tämmöiset nopeet, eli mäki vai monttu? Mäki. Kartta vai kompassi? Kompassi. Jätski vai makkara? Jätski, ehdottomasti. Se oli helppo. Yes, kiitos. Kiitos.